Mä oon tehnyt tätä yli 20 vuotta ja sillä ei ole mitään väliä, kuinka kauan mä oon tehnyt tätä, mutta mä haluaisin vaan kertoa, että ei ollut opinto-ohjaajan idea. Ei ollut. Silloin kun mä olin opinto-ohjaajan luona, niin se vaihtoehdot oli just silleen, se oli niinku sähköasentaja, parturi tai kokki. Ne oli ne kolme vaihtoehtoa. Näissä ammateissa ei ole siis mitään vikaa. Se oli vaan niinku, ne oli ne ammatit, mitä niinku annettiin. Ja mä ajattelin, että nyt siitä on aikaa, kun mä oon käynyt opon luona. Ja sit mun on 10 vuotta vanhempi broidi, jolla on tytär, joka nyt on siinä iässä. Mä kysyn, no mitä ammattia ne nykyään niinku sitten ehdottelee? Ja ne oli samat saakelin sähköasentajat ja parturit ja kokit. Ja vieläkin näissä ammateissa ei ole mitään vikaa. Mutta mä olisin vaan halunnut joskus, että joskus tällainen opinto-ohjaaja, joilla olisi visioita. Siis niin kuin suuremmoisia visioita. Sellaisia niin kuin sinusta nuori mies tulee pienen afrikkalaisen valtion hirmuhallitsija. Mitä? Usko itse, saatana! Niin kuin, sinusta nuori mies tulee homodiskon omistaja. Mitä? No sä oot vähän tälleen ja tykkää tanssia. Se on just hyvä sulle. Ja sinusta tulee napa retkeilee. Mitä? No sä tykkäät hiihtää ja olla yksin. Se on just niinku jotain visioita, mutta ei. Jotenkin mä tiedän, nämä opot on jotenkin silleen, että mulla on paskaduuni, säkin saat paskan duuni.